Moi, Riku suoraan Meksikosta. Moni on varmaan sitä mieltä, että on äärimmäisen tyhmää käydä erilaisilla kanavilla tuomassa tällaista tietoa, mitä mäkin tuon esille ja ottaa niitä haukkuja ja sitä paskaa ja perusteen tuota paskaa vastaan. Siihen on niinku selkeä syynsä, josta tänään livessä katsotaan video, joka sanoo ne tavallaan mun sanat niinku tyylikkäässä muodossa. Se on suomenkieliseksi tekstitetty se video. Ja kaikella mitä mäkin teen on syynsä. Se, että onko se mulle järkevää, niin se on tässä sivuseikka. Mutta se syy, minkä takia se tehdään, niin se tulee siinä videossa hyvin esille. Tuu katsomaan. Jaa sitä liveä, jos haluat. Se on kaikille hyödyllistä tavaraa, mitä siinä tänään käydään. Ymmärrät sä sitä tai et. Ja jos sä ymmärrät, niin sit pitää ruveta tekemään jotain. Mutta siitä puhutaan just siinä. Ja pitäisi olla jo tehnyt jotain eilen. Tulkaa katsomaan. Kiitos.